Kohde 5. Varttunut kasvatusmetsä. Raaka-aineesta osaksi arkea. Nämä männyt ovat kasvaneet tällä paikalla jo vuodesta 1950. Vuosien varrella metsän kasvusta on pidetty huolta kahdella harvennushakkuulla, josta saatua puuta on hyödynnetty sellun, paperin ja sahatavaran valmistuksessa. Harvennuksissa olemme kiinnittäneet huomiota siihen, että metsään on jätetty hyväkuntoisimmat puut, joista saadaan huippulaatuista tukkipuuta. Lähimpänä rantaa humisevat männyt ja muut puut auttavat suojelemaan vesistöjä valumilta sekä turvaavat luonnon monimuotoisuutta. Siksi olemme jättäneet maisemaakin rikastuttavan rantametsän metsätaloustoimien ulkopuolelle.